Vuorisen Miikka Applikolta moikka. Mulla on apuna tänään Roosa ja me tullaan tänään näyttämään teille, miten futari pystyy treenaamaan salilla omaa fysiikkatreeniä. Eli treeni alkaa 10-15 minuutin lämmittelyllä. Roosa on sen tehnyt jo tuolla crossarilla ja nyt me päästään 5 erilaisen lihaskuntaliikkeen kimppuun. Eli ensimmäisenä liikkeenä tehdään askelkyykky sivulle ja siihen polven nosto. Sulla voi olla apuna kahvakuula tai sitten sä voit tehdä sen käsipainon kanssa tai jopa ilman lisäkuormaa. Eli lähdetään ottaa askel sivulle, ponnistetaan takaisin ylös ja nostetaan polvi samalla ylös. Sieltä uusi liike ja takaisin ylös. Alaspäin mentäessä on tarkkana, että sulla pysyy polvi koko ajan täällä varvaslinjan kanssa samaan suuntaan, että se polvi ei lähde kippaa sisään. Ja samoin lantio ei saa lähteä falskaamaan tonne ulos, vaan että tää linja pysyy kauttaaltaan suorana. Yläkroppa saa pikkusen nojata eteenpäin, mutta pidä keskivartalo koko ajan vahvana sen koko liikkeen ajan. Eli seuraavana liikkeenä bulgaarialainen kyykky. Eli viedään toinen jalka korokkeelle. Koroke tommonen polvenkorkuinen, niin se on aika optimaalinen. Nostetaan tanko pään yläpuolelle, joudutaan aktivoimaan tai saadaan aktivoida keskivartaloa. Ja sitten lähdetään etumaisen jalan varassa laskeutumaan alas kyykky. Ja täällä olisi tärkeää se, että sulla pysyisi painopiste tämän etumaisen jalan kanta päällä, jolloin me saadaan koko ajan pakara aktiiviseksi. Ja taas tarkkana tämän nilkkapolvi lonkkalinjan kanssa, että se pysyy koko ajan suorana. Polvi ei käänny sisään, lonkka ei falskaa ulos. Keskivartalo aktiiviseksi, kädet suoraksi. Kolmantena liikkeenä reverse nudic, eli mennään polviseisontaan ja joko nilkat suoraksi tai sitten ne voi olla koukussa tuolla alla, varsinkin jos nilkan liikkuvuus on vähänkään heikko, niin se hiukan helpottaa liikettä, että sä käännet ne koukkuun. Sitten lähdetään nojaamaan ylävartaloa polvesta taaksepäin ja tuodaan samassa asennossa takaisin ylös. Eli nyt tarkkana sen kanssa, että liike tapahtuu ainoastaan polvinivelestä, eli tuolta ei saa takapuoli lantio lähteä roikkumaan alas, vaan enemmänkin mieti jopa niin, että sä lähdet lantio edellä ylös ja pää nousee vasta viimeisenä, saadaan etureisi ja pakara aktiiviseksi tässä liikkeessä. Samalla tietysti keskivartalo koko ajan aktiivisena. Sitten seuraava liike, katsotaan vähän tämmöinen enemmänkin niin kuin räjähtävyyttä, kimmosuutta lisäävä liike. Eli otetaan kahvakuulat käteen ja lähdetään kahvakuulien kanssa tekemään ihan normaali kyykky. Kuulat kun osuu lattiaan, niin saman tien terävä ponnistus lattialta ylös boksille. Otetaan kuulat uudestaan käteen, tehdään kyykky. Heti kun kuulat osuu lattiaan, niin terävä ponnistus boksille. Ja mitä suorimmalle jaloille pääset tonne boksin päälle, niin sen parempi. Keskivartalo vahvana, kun lähdet tekemään kyykkyä, takapuoli lantio painaa vahvasti taakse. Ja sen jälkeen ponnistus taas voimakkaasti ylöspäin. Viimeinen liike vielä, mitä katsotaan, niin keskivartalolle oma liikkeensä, eli linkkuveitsi otetaan siihen avuksi tuommoinen fitball, millä saadaan kontrolloitua, että saadaan kädet ja jalat menee riittävän lähellä aina toisiaan. Eli pallo lähtöasennus tuolla jalkojen välissä, sitten lähdetään nostamaan samanaikaisesti ylävartalo ja jalat lattiasta ja vaihdetaan pallon paikkaa joka nostolla, jolloin me saadaan siitä riittävän tehokas aikaiseksi. Yritä pitää koko ajan jalat ylävartalo suorana, jolloin saadaan liikkeestä entistä tehokkaampi. Keventää pystyt sillä, että tuodaan polvista selkeästi koukkuun, viedään käsiä vähän koukkuun, niin on jonkun verran iisimpi liike. No niin, treeni on tehty. Saatiin Roosalle hyvä hiki päälle. Tuosta ohjelmasta sen verran vielä, eli futarille ylipäätäänkin tärkeimmät lihakset löytyy käytännössä tuosta rintakehästä alaspäin keskivartalo ja jalan lihakset ja sen takia tultiin nyt niihin keskittymään tässä ohjelmassa. Miksi ylipäätään futarin kannattaa tehdä vähän muutakin kuin itse sitä lajia, niin johtuu tietysti ihan siitä, että varsinkin tuossa 11, 12, 13-vuotiaana viimeistään siirrytään isolle kentälle. Tarkoittaa sitä, että treenimäärät, rasitukset ynnä muut tulee varmasti jonkun verran kasvamaan aikaisempaan nähden. Ja silloin sulla pitää olla riittävä tuki siellä nivelien ympärillä, sulla pitää olla riittävä vahva keskivartalo, jotta se keho kestää sitä rasitusta. Ohjelmaan vielä erilliset ohjeet toistomääristä ja muista löydät tuosta alta. Nyt ei muuta kuin oikein mukavaa päivänjatkoa ja kokeilemaa ohjelmaa. Moikka!